kero. No niin, kun se joko yrittäjä eläkeläinen vihreiden listalla sitoutumattomaan ehdottanut kunnallisvaaleja. Näitä polkuja on tullut kuljettua tänne Jyrävälle kalalla 40 vuotta reilu. Toivottavasti toi jälkipolvetkin pääsee nauttimaan näistä puhtaista vesistä. Tämä aivan saisi tämän suojelun, että näitä vesiä ei sotketa. Toivottavasti minä tässä perhokalastuksen MM-kisoissa se Jyrälä suvanto on taas kalastuksen parissa. Ja kun on tuon taimenen perään, niin näissä Kuusamon järvelläkin 70-luvulla uistelemaan, niin niitä sain, mutta ei saa mitään. Kuusamon järvessäkin näitä tukiistuksia tulisi tehdä runsaasti. Myös soraniitakka Kiijokeen. Lohen nousu voisi saatavaa aikaa, niin kuin se joskus 50-luvulla on ollut. Se olisi hieno asia. Aikanaan kun tätä Oulun talota rakennettiin, niin kuulin, että joku oli keksinyt laittaa tuohon keskelle nuo valotolopat oikein väreissä, revontulet. Olin kyllä niistä mielissäni. Nehän tuo turistia tuonne keskustaan ohjaa. Eiköhän niistä joku sitten tule sitten parkkeeraa siihen liikkeen eteen ja käy sisään. Mutta sitten kuuli, säästettiin. Ei niissä niitä värivaloja ole. Kyllä nyt alkaa olla aika laittaa ne värivalot kuntoon. Keskustan kehittämisen nimissä. Sillä sitä se on. Pienin askelin. Montako on työpaikkaa on piilosammuisen pyhdyssä liiketilossa? Keskustaa pitää kehittää, että ne työpaikat löytyy. Entä Jyrävän suona rahoituksen toista? Onko siellä työpaikkoja piirissä? Uskon, että on. Entä Iijoen lohen nousu tuonne Trangin taakse? Onko siellä työpaikkoja piirissä? On varmasti. Näitä asioita pitää vaan kehittää, että ne työpaikat löytyy. Olen monessakin mielessä vihreä. Mutta vihreä vaihtoehto kuitenkin. Jos jokaisessa on hiukan vihreä. Äänestä.